hyi hitto. Mun kurkku ei tykännyt tuosta. Joo, joten tervetuloa takaisin Duck Gamein pariin. Joo, mä sain Chickeniltä semmosen haasteen, että no mennäs nyt tänne. Että olisi tarkoitus mennä toi Death Ray 101, mennä 5 kertaa ja saada mahdollisimman monta tappoa. Joten eiköhän, elikkä 5 yritystä ja saada mahdollisimman monta tappoa, joten katsotaan, että miten menee tässä. Menee yritys numero uno. Joo. Noin, get ready. Oi! Oi hitto! Ai jää, niin tää on tää laseri, okei. Noin, ammu. Hyvä, mie lattaa minun laseriin, bla. Mä oikeesti rakastan tätä peliä. Mä hirveesti en oo vapaa-aikana kerinyt pelaa, kun just sillä chickenillä on niin kiireitä, mutta... Tää on, että tää yksin pelilläkään ei oo huono, mutta tää on kyllä monipelillä, tää on niin hyvää viihdettä kuin ollaan vaan voi, että jos teille ei vielä tää peliä oo, niin suosittelen kaikille. Ui. Noin, ja... No, mene! Hitto! Jaa, niin mulle jetpack. Mitä? 2, hyvä. Montakos meillä on 15? Oi! Oho, joo. Tää käyttää vähän ovelasti Noita, mitä noin nyt on, askelmia hyväkseen tai noita tasoja. Ui! Vitto, aika loppuu! Ui, 22. Win! No niin, voitimme sen, mutta emme ole vielä tyytyväinen, joten... Eikä se oli ensimmäinen, eli 22. Sitten tästä lähtee yritys numero 2. Ui, hitto, tässä on kova knockbacki. Ui! Nyt mä vähän tiedän, mitä mä oon tekemässä, niin... Saattaa tulla vähän enemmän, toivottavasti! Sitten kun tää pitää olla täyteen ladattu, niin kun täällä voi ampua, se on. Lisätään sitä haastetta. Kyllä, kieltämättä, ja haasteitahan näiden on tarkoitus olla, hui! Noin, ja noin hyvä! Itto, miksi mä... Koska tässä on tää lataus onkin niin pitkä, niin... Hyvä, siinä meni 2 kerralla, hyvä. Ei, perkele! Mitä rankat? Noin. Noin, meillä on jo 27 ja... Ui, jes, 31! Huh! Se meni aika hyvin. No niin. Ja olemme viimeri. No niin. 31 plus 9, mitä se meinaa, eli ensin 22, sitten 31. Joo, no sitten varmaan laski nää yhteen, mutta... Joo, sitten kolmos erä. Pyyjä. Blaa, no. Blaa! Aama faarimma leisoo blaa. Ei! Hetkinen, haha. Mitä välttää, että itse ruveta rotkoon, koska musta tuntuu, että siinä häviää. Ei, no, perkele! Siinä... No, perkele! Ito lankat. Vauhtimesta hurinoon, ankka, linna. Aina täynnä säpinää on. No, perkele, miksei osunut? No, hitto. Sinne. Hyvä. Noin, ei, ui. Melkein. Putosin melkein. Hitto. 23. En tiedä laskiinko se ton vielä tohon, mutta... 23. Toi on niinku miinus meidän parhaasta. Joo. Joo, eli 23 tuli kolmosella. Sitten yritys numero 4. Noin. Siinä heti alkuun 2 ja 3. Noin, hyvin menee. Ei! Noin, sitten vielä nuo. Tulkää tänne senkin saatanan akusedyt. Vai robosedyt, vai mitkä nyt onkaan. No, itto on vieteri pomputtaa, hui! No, ei! No, hyvä. Vieteri pelästi. No, miten mukaan ei osunut tuohon?
saatana. Haistan kusetusta ja orvokkeja. No sitten hän kivasti kaksi. Ui! Ui, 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 kun on knockbackia. No 30, ei huono sekään. No niin, ja sitten vielä viimeinen yritys. Kyllä. Yritys numero 5. Tulkaa tänne senkin sorsastuskauden elukat, mitä minä oikein tässä selitän nyt tässä kivasti. No ja boom! Boom headshot! Boom headshot! Ahui! Tämä on meterit. No ja boom! Ja boom! No sitten taas kaksi ja... Opla! No itto! Perkele! No sitten taas kaksi ja... No hitto ei taaskaan hitto kun toi... No perkele! Perkele! Voi helvetti! Kusintän ihan täysin. Mä ainoa toivon vaan on, että justuksella menee huonommin tää. Ah, 28, ei paha. Se oli jo viides ja viimeinen. En tiedä paljonko yhteistulos, mutta varmaan voi laskea sen tontsikkelille loppuun. Mutta joo, mä oon Miguel ja näemme taas myöhemmin. Jes, morjes vaan, Justus tässä pelailee. Ja nyt et siis vissiin mukuvar pelata. Viisi yritystä ja paras yritys lasketaan. Kiitos Chicken tästä haastattavaa. Ai niin. Okei, let's see, millainen tää on. Oi! Ei! Mitä? Taas on vähän nappulat hukastu. Joo. Selvä. Montako mä oon saanut? 3. Mä oon niin hukas tässä, kun vaan ollaan vaan pomputtaa, vai ei pomputa, pomputtaa melkein tipuin. Onks mulla edes jättä? Näen mä. Mä heitän sen tänne, mitä mä kenään. Ja... Hop. No 9-10. No! No niin, ja tässä 12. Ei! Itse se meni ohi. Vielä toi yksi. Yes, 13. Lose. Okei, se ei vissiin mennyt kauhean hyvin. Eli siis se oli meikäläisen ensimmäinen yritys. Toinen kierros lähtee, no niin. Hupplaa! Ja boom! Ja... Ei! No, ei sinne hypännyt. Onks mä vaan paska tässä vai luuleeks mä vaan? Oon mä aika paska. Ei! Miten nää pomppujutut tekee tästä vaikeeta, koska hyppää johonkin, niin... Musta tuntuu, että meikäläinen saa aika turpaan tässä haasteessa. Huo, melkein tipuin. Ei! Oi. Hoplaa! Oliko toi mun... Toi... Lähtiks tää haaste alusta kai luulta vaan? Seitsemän... Kahdeksan... Yhdeksän... Kymmenen... Viisitoista, nyt menee ihan hyvin jo. Ei! 16 sekkaa aikaa. Melkein tipui. Ei! Miks täältä täytyy olla näitä trampoliineja joka puolella? Ai!
22. Onko se hyvä? No, katsotaan miten seuraava rundi menee. Ding ding ding! Mulla on semmonen kutina, että tuo Miguel on vetänyt tän varmaan aikamoisen pohjaennätyksen tähän. Onkin vaikea päästä. No! Mene. Jaa, toisessa. Hop. Ding. En mä enää osaa, kun mä oon pelannut MGS, niin en mä nyt enää tämmöstä osaa pelata. Mistä? Oho, ei tää kyllä kauhean hyvin mene. Tää on varmaan mun kolmas. Neta mä leikin. Ei, ei, älä tipu. Jes, 20. Varmaan melko lailla samaan pääsee. Mä ei ihan päästy viime ennätykseenkään. Tosta ei tullut 22. Voi voi. Ei muuta kuin uusiksi, tää on varmaan mun neljäs veto. Hopla. Ei, se oli liikaa jo. Ei. Ei! Joo. Tää on nyt mun viides yritys. Nyt täytyy tsempata. Ei! Ei asetta pojia. Se on hiukan vaikeeta. Mutta nää trampoliinit, sitten kun tää ase vie heittää takaperiin ja sitten vie se, että me sä ammut taakse, tai siis sä ammut, niin sun ukkos lentää tommos trampoliini päin, niin se ei oo enää kiva. Sitten tosta ei. 21. 22, 3. Yes. 27. Se on meikäläisen paras tähän mennessä. Hei, hopeeta tuli. Huhhuh, yes. Kiitos Chicken haasteesta ja katsotaan mitä muille sitten kävi. Mä veikkaan, että Miguel voitti. Mut se on meikäläisen osalta ohitte. Adios. Terve vaan minunkin puolestani. Minähän nämä kaverit haastoin, joten minä taidan tää viimeinen kaveri olla, joka tätä yrittää. Mä en tiedä yhtään, että paljonko nämä pojat on saanut, mutta tos on mitä mä oon tähän mennessä saanut, kun mä tätä pelasin silloin aikaisemmin, että mä keksin tämän haasteen meille edes. Katsotaan nyt, kuinka hyvin mä pärjään. Siitä on kyllä hetki, kun mä oon tämän viimeksi pelannut, että ui. Oh. Että katsotaan nyt, saanko edes 10 tässä, vai putoanko rotkoon heti. Oh. Tää on aika haastavaa silti, tän knockbackin kanssa. Ei tässä muuten oo mitään haastetta, mutta tää hit on knockback ja nää pomppu hommat. Ei oo yhtään kivoja. Joo. Eli mä tosiaan haastoin pojat tähän, kun ajattelin, että tää voisi olla ihan viihdyttävää kattoa, että montako pojat saa. Katsotaan nyt. Et montako mä sanon, se oli mun ensimmäinen yritys. Ja mä en enää muista sitä hyvää tekniikkaa tähän. Tähän oli semmoinen hyvä tekniikka. Kun mä tätä silloin viimeksi ekan kerran tein, niin mä keksin tähän hyvän tekniikan, millä saa aika nopeasti noita, mut
No yksi hyvä tekniikka on ainakin, että täällä ammu ohi. Se kuluttaa vaan niin paljon aikaa, että... Aa, hitto! 20 sekuntia aikaa, 20 tästä hyppää rotkoa. No. Ei tänne näin pitänyt mennä. Jaha. Tääkin alkoi tosi loistavasti. Se on vähän tuuristakin kyllä kiinni, että mihin noi sattuu spawnaa. Jos spawnaa kaikki vierekkäin, niinku mulla kävi äsken, niin totta kai siinä saa suuria skoreja. Tästä taas jos ne spawnaa ihan niinku koko ajan eri tasoille toisistaan, niin ethän se sit saa läheskään niin paljon. Kun se, että sä sait joka ammuksella kaksi kerralla esimerkiksi, niinku tolleen. Mut totta kai sä saat silleen enemmän. Oo, pitää vähän keskittyä, että mä hävii pojille. Eihän se nyt ois mistään kotoa sit häviää oma haasteensa. Mitä tää? Mitä tää bugas? Tää bugas äskö? Come on, olisi saanut enemmän. No, parasin omaa ennätystä eli kolmella. Mut ei se oo reilu silti, mä olisin saanut enemmän. Taas! Mitä tää? What? Ei oo reilua! No, tää yritys meni ihan perseelle. Tää on mun neljäs yritys. Tää menee ihan miten sattuu. Oh, ahdistavaa tämmönen. Ettei pärjää! No, tulipahan tehtyä oma ennätys. Kultamitalin, kun tästä saisi vielä, niin olisi hyvä. Noin, 28. Ihan hyvä. Hyvää tahtia näitä tappoja tästä tulee. Se ensimmäinen meni vähän pieleen, mut muuten. Ja sit lähtee viimeinen. Katsotaan, saako parannettua lisää omaa ennätystä. Ei hyvältä kyllä näytä vielä ainakaan toistaiseksi. Pitää vaan koittaa parantaa vähän. Ei! Mitä tässä tapahtuu? No! No. Taitaa 31 jäädä mun parhaaksi. Toivottavasti pojat ei saanut enempää. Koska tää on ainakin lähtenyt niin huonosti tää kerta eteenpäin, että mä en voi saada enempää 31. Ellei käy ihan armotonta sikamäihää, niin sit mä voin saada vielä. Kato! Sain! Kävi mäihä! Nice, 36. No, 36 jäi mun huipputulokset sillä se kultase. Palkinnon sit sai. Ja sillä sai vähän lisää näitä tikettejä. No mut, siinä oli mun 5 yritystä, toivottavasti voitin. Mutta katsotaan miten poikien käy. Katsellaan myöhemmin.